tuntuu olla ensimmäisessä oikeassa kehorakennuskilpailussa. No onhan tämä vähän jännää, kun on niinku tota... Moro. Sellaisia niinku lihaksikkaita, öljyttyjä miehiä lavalla. Koko että päivä, niin, 8 tuntia. Niin tota, on se vähän erilaista. Joo. Mut Masterset on kisailtu nyt ja... Mastersin 50 taso, niin tota, kovin koskaan, ja niistä menee moni tuonne yleiseen ja tulee pääsemään korkealle. Finaalissa on varmasti niin tota, kaikki, ketkä menee Mastersista niin tota, yleiseen. Järkyttävän kova taso. Pikkala persesäikkeellä, reidet lohkia ylös asti, vatsa pirun tiukka. Jari Veijola, 105 kiloa punnituksessa. Oli kakkonen Mastersin 50 ja reidet ylös asti lohkiin ja järkyttävän kovia. Joo. 40 Mastersien taso ei ole sama. Kohta odotellaan siis muita sarjoja. Seuraavaksi joo. Tulee Yleinen. Sitä kuvaamme. Jutellaan ehkä sen jälkeen lisää. Yes. Mitkä on ensimmäiset fiilikset SKL:n alaisista kilpailuista? Paljon porukkaa. Joo. Yllätti kyllä, että on niinku, ei yhtään häpeä. Mitä on ollut näitä karsintoja ja Kultsan kisoja, niin melkein voisi sanoa, että saman verran niin kuin normi Kultsan kisoissa, mitä aiemmin ollut. No se on hyvä. Joo. Meillä on Masters-kilpailtu, sitten on vielä yleinen, novisit yleinen. Joo. Ja ne kestää 6 asti. Novisit on vielä erikseen. Mä en ole ihan varma, miten tämä menee, mutta siis ilmeisesti kilpailijoita on tosi paljon. Okei. Siellä oli tosi kova stikissä, oli kyllä. Ei niinku, ero niinku yöllä ja päivällä, kun vertaisi niihin punnituskuviin, niin ei niinku, hurjan näköisiä äijää oli kyllä siellä. Että... Ja sulla oli kans, oliko sulla kilpailijoita täällä? Ei ole täällä. Täällä ei ole. 3,5 viikon päästä vasta sitten siellä niin vaiheessa. Ja sieltä he saapuvat. Tuplahauikset edestä. Kiitoksia. Sekoitetaan vähän pakkaa. Kiitos.
Toni kisojen isoin mies, joka ei kilpailut, mutta... No ei sentään, Kille on vissiin samaa kaliberia. Samaa kaliberia, isompi. Isompi. Paitsi että me puhuttiin tuossa äsken, että sulla on 10 kiloa enemmän paino kuin viime kerralla. Sitä. Viime vuonna painoin kisoissa sen 7-7, 7-8 ja tällä hetkellä 9-1. Että varmaan tästä vielä se pari 3 kiloa tuota, 4 viikon aikana. Joo. Varmaan se 10 kiloa. Kyllä. About on sillä. Vaikka puntarin aikana te liikaa kytätä, mutta onhan se aina mukava mittari kehityksellä. Todella. Onko nämä NPC qualifierit vai miten sitä kutsutaan? Joo, siis eli tästä voi ansaita pro-kortin sun kisoissa. Overall voittaja saa pro-kortin. Just näin. Minkälaisia odotuksia sulla on realistisesti tästä? No totta kai se, joka lähtee kilpailuun sillä asenteella, että ei halua voittaa, niin se saa kyllä jäädä kotiin. Kyllä. Että totta kai mä haluan voittaa. Kyllä. Mutta odotukset on ehkä, sanotaanko, että mä oon tyytyväinen, jos voitan omaa sarjaa. Joo. Overallia ei ehkä vielä tarvi voittaa. Oman sarjan haluan voittaa ja siihen on tyytyväinen, että en ole mitään kokemusta lähdössä hakemaan. Mitäs, mutta totta kai pitää olla realistinen. Ensimmäinen kehorakennuskilpailu. Mutta ei sitä koskaan tiedä. Niin, sitä ei koskaan tiedä, mitä ne siellä hakee. Niin. Mutta ensinnäkin tietysti sulla on tullut aika hyvin kehitystä nyt 10 kiloa lisää lihasmassaa, mutta se on mennyt tuonne jalkaosastoonkin, mistä nyt on ollut puhetta. Että ei, kuten ei ollut koskaan huono, mutta yläkerta oli niin sika kova. Niin nyt on, niin ootko nyt sitten, mitä sä oot taikonut sinne jalkoihin sitten? Että onko treenit vaan koventunut vai onko tullut jotain muuta? No mä uskon, että suurin syy siihen on ehkä se, että kun itse tiedostaa, että ne jalat on jäljessä, niin automaattisesti sitä alkaa hakemaan niitä juttuja ja tekee työtä ja ajattelee enemmän niitä jalakoja. Ja sitä kautta se lähtee sitten kehittymään, kyllä, että ajatustasolla tekee paljon enemmän työtä ja hakee sinne niitä omia juttuja, jotka toimii itselle hyvin. Joo. Ja tosi paljon mä oon tehnyt nyt sillä lailla, että omalla fiiliksellä tehnyt niitä liikkeitä, mitkä mulle on hyviä. Enkä, että jos tyyli joku sanoo mulle, että tee 10 syväkyykkyä pommilla pohjaan, niin ei se mulle toimi. Hakenut omia juttuja. Onko siellä jotain siis oikeasti tullut jotain, niin kuin, mitä sä olet esimerkiksi omille asiakkaillekin kertonut? Mitä sä oot sanonut niin kuin eristetty esimerkiksi vaikka etureidet tai jonkun lateraalin siitä, niin sitten sweepit? No en oikeastaan osaa sillä lailla ehkä tästä. Vaan se itse siinä kun tekee, niin osaa just aukaisenko polovia ulos. Kyllä. Osaa itse hakea itselle just sen. Just jokaisen näin. Pitää itse hakea itselle, että onko ne polovet just varpaiden suuntaan vaan vähän ulos. No, onko tämä dietti ollut rankempi kuin aikaisempi vai helpompi jopa? Sanotaanko, että ehkä keho ei ole nyt tehnyt yhteistyötä ihan samalla lailla, koska on ollut kova veto koko ajan, että tarvitsisi ehkä vähän pitemmän semmoisen tauon. Ne ei ehkä reenaamisesta, mutta kaikesta tästä kilpailusta ja tavoitteellisesta urheilusta, että keho pääsisi palautumaan kunnolla, mutta kyllä minä uskon, että tästä hyvää saadaan, mutta ei ne ikinä helpotu, koska aina se tavoite päästä kireämmäksi menee eteenpäin, ja aina kun mennään sinne seuraavalle levelille, niin totta kai se on varmaan raskasta ja hankalaa, että ei minusta dietit ikinä helpotu. Joo. Sä kävit, tavoite menee eteenpäin. Kävit tuossa guest-pousaamassa just lavalla, ja nyt näytyy vähän yleisenkin sarjan tasoa. Minkälainen fiilis nyt on näistä SKL:n kisoista? Tosi hyvä, että nyt en itse, kun katsoo tuota line-upia tuosta katsomasta, niin kyllä tuntuu, että ei siinä itse edes kuulu, että sillä lailla, että kaikki, jotka siellä oli, niin oli paljon parempi. Että voisinko mulla ollut jotakin jakoja tuolla sitten. Jotenkin se näyttää tuolta katsomosta, että mä en ole hirveänä katsomosta kattonut eurokennuskisoja. Että sieltä se näyttää jotenkin kaikki se niin rajulta sitten. Onko sulla ketään ennakkosuosikkia nyt, niin kuin, ehkä jos katsotaan overallia vaikka? Että... No kyllä se tietenkin Jaukkuri Sami ja Pekka on tuossa. Varmaan jompikumma. Just näin. Kaksi valmennettavaa mulla on itsellä, että totta kai niille toivon mahdollisimman hyvää menestystä. No tietysti joo. Niin. Kyllä. Onko he missä sarjassa? 90 Johannes ja 80 Joona. Joo, okei. Okay. Ja sulla on 4 viikon päästä nyt kisat. Joo. Mitäs nyt vielä tää 4 viikko tulee sisältämään? Ankaraa duunia? Niin, aerobista aamulla ja illalla ja 2 punttireeniä päivää ja ihan samalla lailla. Että nyt koko ajan etenee pikkuhiljaa, että nyt ei kannata ehkä muuttaa mitään. Että tasaista tekemistä päivästä toiseen. Muurtamista. Helvetistä tsemppiä ensimmäisiin niin kuin ammattikisoihin. Niin. Ja vai onko itse asiassa ensimmäinen? Oliko sulla tuossa NFE:ssä periaatteessa? Viime vuonna oli NFE ja Vaderi. Mutta ulkomailla ja... CBB:ssä on käynyt EM:t ja MM:t. Potentiaalinen pro-kortti. Niin on tää niinku todella kova juttu ja siihen tosi paljon tsemppiä. Parasta ja yritetään. Edustat tällä hetkellä kyllä omastakin mielestäni meidän kärkitasoa. Kiitos. Sanomatta nyt mitään, että kuka on ykkönen, niin kärkitaso on ehdottomasti potentiaalisen taso. Mahtavaa ollut seurata sun kehorakennusuraa. Se on niin vaikea tehdä sitä kehitystä, kun on tietyn tason saavuttanut, niin
laitapa siihen 10 kiloa lisää vielä. Se vaatii sitä niin panostamista ja se pitää olla se prioriteetti ykkönen. Aina jos jotakin haluaa, niin se jostakin muusta pois. Kyllä, näin, kyllä. Näin se vaan menee. Näin se menee. Mutta hyvä, kiitoksia haastattelusta. Kiitos. Tuplahaulikset takaa. Hyvä on! Ojentaja. Tuplahaulikset takaa. Leveä selkä takaa. Vatsa ja reisi. Hyvä Pekko! Otetaan ensimmäisen vertailun. Kilpailijan numero 41, 42, 43. Leveä selkä takaa. Kiitoksia. Leveä selkä edestä. Rinta sivulta. Ilta perse! Thank you.
Niin, nyt onko tuota... Käykö se usein täällä? Kuvaako se? Ei näin liity tilanteeseen millään tapaa. No niin, sä oot nyt ensimmäinen, joka kommentoi tämän päivästä tota... Aha! Kisaa. Ensimmäinen miltä, kommentaattori. Miltä näytti? Se oli tosi, eihän näin paljon kilpailijoita ole sit ollut, onko koskaan, on varmaan joskus ollut, mutta ei ainakaan viime vuosina, niin hyvin ennätysmäärä kilpailijoita ja taso yllättävän hyvä, kun luulisi tietysti, jos tulee älyttömästi jengiä, että se on sitten niin kuin puolet saisi vetää siitä pois, mutta siis yllättävillä taso kaiken joo. Lisäksi. Äärimmäisen hyvä. Mä luulen, että tässä on ollut osittainkin myös sitä, että kun oli tää liittohässäkkä ja vähän erkaantunut nyt Kehorakennusliitto yksin järjestää ja kilpailut, niin myös ehkä vähän semmoista osittain ollut varmaan vähän talkoa hengessä lähetty, että nyt ja se näkyykin tuossa kilpailijamäärässä, että moni on varmaan niin kuin osittain ihan supporttina lähtenyt, että nyt tehdään hyvät kisat. Mutta tietysti aina kun kehuu vähän sen, niin ehkä pitää aina pikkasen kritisoidakin, että ei liikaa kenellekään nouse hattu, niin ehkä aavistuksen pitkäveteinen silleen. Nyt oli annettu paljon enemmän kilpailijoille aikaa, mikä on kilpailijoille tosi kiva juttu. Mutta aavistuksen ehkä tuossa katsomassa niin rupesi jo väsymys painamaan. Mun mielestä annettiin vähän liikaa aikaa. Et siis toi on ihan kiva, että ne käytetään noin yksilön vertailu tai sille, että tulee jokainen yksilönä siihen, mutta mun mielestä voisi olla parempi, että se on 10-15 sekuntia. Nyt taisi olla minuutti pyöräys kaikilla, niin se vaan kertaantuu sit, kun niitä on, mä en tiedä paljon niitä kilpailijoita nyt yhteensä oli, oliko tuolla viimeisellä 70 numerolappu kiinni, että kaikki kun ne pyöritellään siellä moneen kertaan ja monet osallistuu moniin eri sarjoihin, niin ehkä aavistuksen niin pitkäveteinen, mutta siis hyvä, älkää tästä liikaa tästä kritiikistä ottako itseenne, mutta oli hyvät kisat ja siellähän ne jatkuu vielä. Ketkä nyt nousi sun mielestä tosta porukasta, niin sun mielestä parhaimmiksi kilpailijoiksi? Parhaita kilpailijoita, no siis alle 70, vitsi se ehkä pahoittelu, se ehkä meni vähän ohi, anteeksi. Mutta alle 80 tietysti jäi Pekka Kotipohja mieleen, mennyt tosi paljon eteenpäin viime kerrasta. Alle 9, pitää oikein miettiä ketä siellä olikaan. Ehkä, no mä sanon yhdet kilpailijat vaan joka sarjasta, koska ei ne nimetkään aina tartu niin mieleen. Oli tää Johannes Loiva, oli semmonen mikä pisti ja parantanut juoksua todella paljon edellistä kisoista. Ja sitten raskaassa, niin no siellä oli yksi mikä sitten vähän jysähti yli muiden, eli Jaukkuri. Kyllä. Samin Jaukkuri, niin aika raakaa dominointia, mutta siellä ei ole vielä yhtään palkintoa jaettu, joten ne oli vaan tämmösiä mun mielipiteitä vähän sen noista kolmesta arjesta. Ja pahoittelut, ketkä kilpailivat alle 7, se meni vähän muuta ohi. Pahoittelut. No, asiasta omaan uuteen saliisi, miten on homma lähtenyt siellä rullaamaan. En ole vielä ehtinyt kuvailla siellä, mutta eiköhän sekin kohta saada kalenteri. On se mennyt tosi kivasti ja lähtenyt ihan silleen niin kuin odotusten mukaisesti. Tietysti aina jotain salaisia fantasioita, mitä ei kehtaa kertoakaan, niin ehkä ei ole. No, mutta siis on lähtenyt tosi hyvin siihen näin, että se on ollut 2 viikkoa auki ja sanotaanko siitä asiakaskapasiteetista, mitä mä haluaisin sinne, niin sanotaanko se on 75% jo täynnä. Eli se on mun mielestä ihan hyvällä mallilla, kun puhutaan, että sali on ollut tosissaan 2 viikkoa vasta auki. Joo. Ja tosi kivasti, on tullut tosi hyvää palautetta ja jengi dikkaa ja se on semmoinen hyvin erilainen, mitä muut taas tarjoaa. Niin mikä onkin toi mun idea, että tarjotaan jotain semmoista, mitä muut ei oikein tarjoa. Niin vähän semmoinen aavistuksen niin kuin rajumpi sali keskivertoon verrattuna. Onko meillä sovittu 13.10. vielä? Meillä on sovittu. Get together. Kyllä, 13.10. Jugin 2-vuotisjuhlastriimi. Eikö ollut kyllä 2 vuotta? Kyllä, no. Kyllä. Siellä ainakin minä, Mika ja Jugi. Jep. En tiedä, onko muita tulossa. Katsotaan, jos keksitään. Joo. Siellä on tulossa, ehdottomasti. Se on kalenterin löytyjä. Se on kalenterin löytyjä, ei siihen päälle pitää muuta kirjoittaa. Silloin voidaan käydä vähän tarkemmin läpi just salikuvioita ja muuta. Joo. Mitä kaikkea sulla on ollut tässä? Joo. Siinä on enemmän aikaa sitten, niin ei tuhla tätä sun YouTube-videoa tälle mun turhalla länkytyksellä. Eiku oikein. Hieno, että pääsit paikalle sieltä kaukaisuudesta jostain susirajan takaa tänne. No melkein joo. Melkein. Porvoosta tuosta 50 kilometrin päästä. Mahtavaa. Ei mitään, joutunut. Nähdään silloin lokakuussa. Yes, kiitos. Jatkin. Moro. Onko sullakin koronadietti? Se on tämmönen uusi juttu. Katsotaan kisojen jälkeen, voisi maistaa. Hei, me ei olla taidettu tehdä mitään haastattelua, vaikka me ollaan puhuttu siitä. Paljon on puhuttu, mutta ei ole olla treenattukaan eikä mitään, mutta nyt mä vaan kaappasin sut täällä
Matasaltakin kysyin jo tuossa heti, että minkälaiset ensimmäiset fiilikset kisoista, nyt kun ollaan SKL:n alla ekaa kertaa, taso ja kilpailijat. Fiilikset, että tuosta ei nyt itsekin vielä mennä lavalla. Niin. Taso vaikuttaa ihan semmoiset, mitä se on yleensä ollutkin ihan. Tietenkin tuolta ehkä on niitä parhaimpia tunnettuja nimiä poissa tuolta kisoista, mutta onneksi nähdään niitä tuossa välissäkin, Kille ja Mika ja kyllä. Kemppaistakin. Tämä oli varmaan semmoinen välivuosi. Joo. Ja noin paljon kilpailijoita, mä luulen, että ensi vuonna on joo, kaikki takaisin siellä, joo, jotka nyt haluaa vielä kehonrakennusta harrastaa kilpailumielessä. No miten sun tulevat kisat, minkälaiset odotukset? Eikö sulla nyt NFV:ssä nyt on kilpailu? 3 viikkoa NFV ja 2 viikkoa Arnoldi. Just näin. Kovat on odotukset ja vähän semmoinen, ei jännitä, mutta semmoinen hyvin odottava fiilis. Joo. Mitä siellä Arnoldissa kuitenkin nyt sitten? Aika valmiina olla, että on nyt vaan tämmöistä ottelua. Joo. Mitä sieltä Arnoldista on, niin kuin, mitä sieltä lähdetään hakemaan? No tietenkin voitto, mutta se on aika epätodennäköistä, mutta sitä ei koskaan tiedä. Finaalissa jos ollaan, niin se on kova, koska kyseessä on kuitenkin yleinen sarja. Ja siellä on 15-30 kiloa isompia kavereita. On jollain tasolla todistanut, ettei se paino aina ole se tärkeä juttu. Kuitenkin se kokonaisuus, kunto ja miltä näyttää. Pakko kysyä, kun en ole päässyt oikein kunnan grillaamaan sille, miten sä saat niin kireen ja kuivan paketin lavalla? Onko siihen jotain kikka kolmosta vai miten sä voit olla niin kauttaaltaan kireä? Yleensä minulla on dietit aika suht pitkiä. Me tykkää ottaa rauhallisesti. Me pystyy siellä välissä pitää muutaman viikon semmoisen vapaan viikon, nostaa kaloreita, freesta vähän roppaa, sitten taas jatkaa. Joo. Et se sopii mulle. Okay. Nyt en ole koskaan mitään semmoisia 10 viikon tai 12 viikon diettejä. Et siinä alkaa roppa väsymään pikkuhiljaa, mitä pidemmällä vie sitä diettiä. Jotkut taas tykkää vetää sit vähän nopeammalta. Mm-hmm. 10 viikkoa tai 8 viikkoa. Onko sulla ollut aina alhainen rasvaprosentti offillakin vai miten se? Kyllä se vaihtelee siellä 12-15 kiloa välillä. Joo. Offipainoa sitten kun kisakuntapainoa. Joo, kyllä. No, varmaan lähinnä just se, että pitkä dietti ja sitten pidän siellä välissä semmoisia taukoja. Että jos alkaa vähän dietti rasittamaan liikaa, niin me pystyn hölläämään hetkeksi ja sitten taas aloittaa uudestaan. Just näin. Onko tullut omasta mielestä nyt vielä kehitystä, vaikka on jo aika timanttinen paketti, niin ootko johonkin tiettyyn osa-alueeseen keskittynyt nyt vielä? Ja no, yläroppa on yrittänyt saada sitä lihaa vähän, että jalat on aika hyvät. Jossain vaiheessa yläroppa oli eellä, sitten jalat meni vähän eelle. Nyt musta tuntuu, että se koko paketti on vähän tasaisempi. Ettei jalat dominoi enää niin paljon. Kyllä. Onko se ollut ihan vaan, että on treenannut enemmän, joo, priorisoinut? Joo. Just tämä. Jalkoja oikeastaan treenannut vaan sen verran mitä ennenkin, että ne on vaan tullut sitten siinä perässä vähän. Tästä eteenpäin koitan vaan tasaisesti saada joka paikkaa ja pikkasen sinne mihin tarvii. Kädet on vieläkin pienet, mutta eiköhän niistä saa kasvamaan ensi vuonna. Entäs näistä kisoista, ketä jäi päällimmäisenä mieleen nyt? Kotipohja. Se oikeastaan alle 80 erottu samaan tien sieltä, ettei tarvinnut etsimissä Pekkaa, kun se katsoi vaan sinne niin kuollut Pekka. Pekka näytti tosi hyvät kokonaisuudessa. Ehkä voisi olla vähän viimeistelympi kunto, pikkasen kireempi, niin, mutta uskon, että Pekka vie kuitenkin silti. Et Jaukkari oli kovan näköinen kans ja sitten tää vanha konkari. Mikä tää oli? En tiedä kumpi vie. Niin. Pikkala näytti kokonaisuudessaan paremmalta. Jaukkari taas näytti isommalta ja vähän ehkä kireemmältä. Voisiko kotipohja jopa hätytellä overallia vai? Pitäisikö olla vieläkin omasta mielestäsi kireämpi kunto tai viimeistelmä? Kyllä se ehkä pitäisi vähän olla kireämpi. Pikkasen pitemmälle kuin olisi vienyt. Sen täytyy tulla sulta kysynyt vinkkejä. Sitten sanot vaan kylmästi, että 10 viikkoa lisää diettiä. Pari-kolme viikkoa lisää. Pari-kolme viikkoa, okei, mä heitin vähän yläkanttiin. Mutta hei. Se on vähän 4 viikkoa ja pari viikkoa sinne johonkin dietin väliin, semmonen pari freesausviikkoa ja sit jatkuu. Täytyy kyllä sanoa, että mulla oli itsellä semmonen tauko, joo, diettien välissä, joka johtuu siitä, että mä en tiennyt menemäni kilpailemaan. Joo. Se voi olla, että se antoi vähän. Tuntuuko, että se helpotti sit jatkaa siellä? Kyllä se
totta kai sit mä mietin jälkeenpäin, että olisikohan se ollut parempi, jos mä olisin jättänyt sen välistä, mutta ainakin sitä lepäs ja palautui pikkasen, eikä paino tullut juuri yhtään lisää sinä aikana. Ja otin todella rennosti ja söin kotiruokaa ja jopa bissejäkin siinä, kun en mä tiennyt menemäni kilpailuihin. Sitten kun mä päätin mennä, niin sitä mä jatkoin tietysti ihan täysillä siitä, niin että se voi toimia se joillekin. Se kroppaa sekä joo. mieltä. Mut joo, 16 viikkoa taas sulla, nyt olla. Niin, joo. Mikä se sun pisin sitten on ollut, kun sä olet ollut pitkiä? No yleensä mä oon jostain 20-18 joo, lähtenyt just pikkuhiljaa. Mut nyt yritin vedättää tota offia vähän pitemmälle, koska tossa ei kuitenkaan tullut 5 kuukautta offia. En halua sinua pidättää kauan. Kiitoksia haastattelusta. Joo, ei mitään. Kiitos. Nähdään seuraavalla kerralla. Tsemppiä kisoja. Kiitos. SM-kilpailussa pisteellä 50. Kilpailija numero 36, Toni Vahala. Ja toiseksi on tänään sijoittunut pistein 41. Kilpailija numero 32, Axel Rajan. Mitä tarkoittaa siitä, että Suomen mestari pisteen 19 on numerolla 39 kilpailua Pekka Kotipohja. Teemu tarjoilee vielä voittaja Rotsin, niin siinä on tripla täynnä. Se on paras kartaika!
Tervetuloa tänne Olli Kemppainen, Mika Nyyssälä ja Kille Kujala, kiitos. Vai onko se tuossa V-ruskassa jo ottamassa? Tämä on huono kuulo, sille pitää huutaa kunnolla, että se kuulee tulla sieltä. Ja rokki soimaa. Siitä myöskin koko porukalle. Noin. Hei, erittäin suuri kiitos vielä Mika Nyyssälä, Kille Kujala, Olli Kemppainen. Mutta olemmeko me valmiita kruunaamaan tämän illan kuninkaiden kuninkaan? Eli overall vertailu oli seuraavaksi luvassa. Eli kaikkien sarjojen voittajat saapuvat seuraavaksi tähän lavalle Sallin ohjastamana. Rinta sivulta. Vatsa ja reisi. Vuonna 2018, kun kehonrakennuksen Suomen mestaruuksia kilpaillaan, overall mestari on kilpailija numero 39, Peter. Oli siellä kaikki muutkin. Pekka näytti varsinkin ihan hullu. Pekka oli yllättävää. Oli, oli. Ansaitusti Otella. Me toivoinkin, että Pekka voi. Niin minäkin, koska siellä on tyylikäs, klassinen kroppa, niin... Mä olisin kyllä toivonut sut sinne lavalle kanssa. Siellä oli Kille, Olli. Se olisi ollut vielä sit täydellisen. Katsotaan niin, ensi vuonna. Niin, semmonen Four Horsemen. Eikö se olisi ollut hyvä? Olisin kyllä tullut muuten, mutta siinä no on joo, vähän pieni... No joo, ymmärrän, joo. Mutta kiva, että olisit paikan päällä kuitenkin katsomassa. Hyvä. Kyllä sitä on mielellään suomalaista kehorakennusta. Totta kai. Tää on pienet piirit, mutta niitä pitää kunnioittaa sillä lailla, että edes tulee katsomaan.
me lähdetään, tiedätkö, menemään nyt saman tien, mun pitää joo, vähän joo, suihkuun. Emäntä ei pitää suosta, kun vettä oho. Niin sanoo, että en kyllä juo. Hei, kiitoksia. Kiitos kyllä. Hei, se voi olla joo, tsemppiä hei sulle vielä. Jees, löytää. Joo, hyvä. Ja vähän oli, kuin oli sit kilpailuissa, varmaan melkein, niin lähinnä, melkein kaikki, mitä, kaikki viimeistelyt ja kaikki vedetty ihan nampiimo päälle. Joo, mä vein silleen. Oliko kiva nousta lavalle pitkästä aikaa? Oli. Mahtava fiilis ja semmoinen nostalginen olo, koska musa oli se 2007 vuoden vaparimusa. Ja siinä oli vähän samanlaisia asentoja. Se oli, ja se oli nyt täysmittainen. Niin, se oli aika kova. Kyllä. Me ruvettiin taputtaa jo siinä, koska oli minuutti vielä. Joo, hei. Mut tuliko tästä niin kun ajatuksia nostaa niin kun oikeasti lavalle? Katsotaan. Kyllä täällä ainakin on hyvä osvittaa, että kyllä vielä pääsee kuntoon ilman ihmeempiä vippaskonsteja. Niin. Että ilman aerovisia niin tommonen kunto, niin joo, se oli ihan jees. Kyllä siellä varmaan olisi ehkä voinut olla kisoissakin pärjätä. Niin, ehkä. Niinpä. Niin. Kyllä sulla on tullut sen verran hyvä kunto, että siinä olisi kyllä eliminaatiossa tippunut no, ainakaan. Niin. Kyllä. Hyvältä näytti. Kiitoksia. Me nähdään 13.10. Yes. Ja jutellaan sitten lisää. No niin, ja, moro. Vai. No niin, nyt on pystit ja nyt hymyilyttää. Onneksi alkoi. Overall voitto Suomen mestaruus vihdoin ja viimein. Ja kaikki tuli. Kaikki tuli. Mikä fiilis? Meillä meni hyvä. Ei vielä osaa sille ehkä ajatella asiaa. Ei helvetti saakaan. Kyllä tää ollaan töitä tehty sen eteen. Että uskoitko overall voittoon? Oli mulla kaikki semmonen niinku tunne, että kyllä tässä niinku nyt on tehty hommia tämän eteen, että mutta toki se on semmonen kuin isoa kaveria aina, hemmetin hyvä line-upi oli meidän sarjassa ja kaikissa. Oli se oikeesti oli hyvännäköistä porukkaa. Kyllä. Mutta kyllä mä sille niinku tiesin omat vahvuuteni ja Ari sitten valmentajana, Uusitalon Ari, niin se kyllä sanoo, että niinku missä mennään ja muuta, että nyt on niinku kuntoon kohillaan. Ja 7 kiloa on tullut viime kisoista ja olihan tää kireämpi kuin mitä 2016. Että siltä se näyttikin ihan mielettömän kova kunto. Mitä seuraavaksi nyt? Mä lähdetään 3 viikon päästä Birminghamiin. Mikä se onkaan? Miten se sanotaan? Birmingham. Kilpailemaan kuitenkin. Britanniassa on Mr. Olympia Amateur. Mahtava juttu. Sinne lähdetään. Sieltä kun sä nappaat vielä kortin, niin onko se pro qualifier? On. Joo, eli sieltä voi tulla korttikin. Kyllä voi. Ihan mieletä. Eli onko nyt tänään jotain ja huomenna jotain pientä lepoa ja syöminkeä ja sitkö jatkuu? Joo, mä käyn vähän syömässä tuossa illalla ja sitten huomenna on vähän semmoinen vapaavia päivä, pitää matkustella pois ja muuta. Ja sitten maanantaina takas töihin, että meillä oli semmoinen tavoite nyt tässä, että Turpaan tulee, maanantaina mennään töihin takaisin. Ja sitten jos voitto tulee, niin mennään töihin takaisin, että ei tässä sen kummempaa. Mahtavaa. Pakko on painaa hommia, että pysyy elannassa. Onneksi olkoon vielä kerran. Kiitoksia. Mieletön suoritus. Ilo nähdä sut nimenomaan voittamassa siellä. Vanha kilpailijakumppani. Ei mitään, tsemppiä loppuu vielä. Kiitoksia. Tuleviin kilpailuihin ja kaikkeen muuhunkin. Kiitoksia. Yes. Hyvä.